Tässä olisi meillä esittelyssä Kerala-sarjan massiivimangoiset huonekalut. Tuotteet on tosiaan valmistettu massiivipuusta ja mango on tosiaan siinä materiaali. Kansilevyt, etusarjat ja sivut on petsattu mustaksi ja tuotteen reunoja kiertää tyylikäs metallinen kehys. Nämä tuotteet on valmistettu hieman tämmöiseksi antiikioloiseksi, eli pinnat on osittain karheita. Näissä näkyy nämä puun luonnolliset virheet, niitä ei pakkiloida eikä korjata. Tällä tavalla saadaan nämä tuotteet pysymään mahdollisimman luonnollisina. Sarjaan tosissaan löytyy TV-tasoa tuolta, missä on 2 ovea, laiteaukko sekä vetolaatikko. Sitten löytyy pienempi TV-taso, sohvapöytä, senkki ja vaatekaappi. Senkki, jos tutustutaan lähemmin, niin tosiaan täällä on oven takana reilusti säilytystilaa. Aika vahvasta tavarasta on tosiaan tämä tuotesarja tehty, eli mikään hirmu kevyt tuote tämä ei ole. Laatikoissa on perinteiset puuliuvut. Hyvän kokoinen laatikko on monenlaista säilytystä varten. Kaikki nämä tuotteet toimitetaan valmiiksi koottuina, eli käyttöönotto on helppoa. Avataan pahvit ja muovit tuotteista ja asennetaan sitten petimet paikoilleen. Ja materiaali näissä tosissaan oli se mango, kuten aikaisemminkin tuossa mainitsin. Ja se on FSC-sertifioitua, eli ei vahingoita sademetsiä. Valmistusmaa näissä on tosiaan Intia, missä nämä käsityönä hyvissä työoloissa sitten valmistetaan.